Ilman Clankia Ratchet olisi yksin universumissa. Kyllä. Yksin. Tiedätkö, että tässä aluksessa on heittoistuin? Sori, taidan olla vain hiukan täpinöissäni, kun saa taas leikkiä sankaria. Jep, nämä hirmuiset tykit janoavat jo kunnon toimintaa. Ja, Just, kunhan vaan pidät silmäs auki. Täällä pitäisi olla sikana palkkasotureita. Ei hätää, ystäväni. Minä olen tarkkana kuin porkkana ja kurpitsa. Varoitus! Tunnistamaton poikkeus havaittu. Pidä kiinni, mä aloitan väistöliikkeet. Oho. Me kuollaan, henki lähtee! Onneksi on puhtaat alkarit! Ole nyt jo hiljaa! Ei me tähän kuolla! Attilio, käynnistä painovoimavakaimet! Ei käy. Vakaimen hajonneet. Moottorit hajonneet. Laskusiivekkeet hajonneet. Okei, kuollaan me. Ihan kiva. Pidä kiinni! Wow. Niinpä. Se puhtaista alkareista. Joo, kiva. Missä me nyt ollaan? Ei mitään hajua. Kenties leppoisa kävely tämän kartoittamattoman viidakon läpi tuo vastauksen. Okei, siis jos joku ei nyt tiennyt, tää on Ratchet & Clank Wreck-It Time. Let's play. Okei. Juttuaan vihamieliselle muukalaisplaneetalle kapteeni Quark huomasi pelastustehtävänsä saataneen hänet kasvotusten vahvuuksista kauhistuneen rimakassa. Itse luonnon. Okei, Ratchet osaa kaikkea muuta, kaikki pitäisi tietää. Mutta Ratchet osaa kaikkea muuta kuin Clank. Mut sillä ei oikein nyt aseita. Muuten, miten se aloitti 9 helalla tää Ratchet? Sillä pitäisi olla täydet helat alus heti. Luonto hyökkää! Okei, siis Ratchet on vähän erilainen kuin Clankki, koska se osaa ampua pyssyllä. Odota tässä. Etsi toisen tien yli. Hieno. Tämä sade pilaa hienot ikoni. Tossa ei voi. Sä tarvitsit joku skeittingengät, että sä pääset tosta yli. Ja ne saa vasta jossain keskipisteessä koko peli. Hei, tää kova vain. Tota päin. Sä pystyt kävelemään samalla. Sä teet se. Eikö se ookin kätevää? Ei toi. Sitten ei pysty. Kato siihen taaksepäin. Laita tosi jakoa vain. Mikä on suunnitelma? No, siellä missä on siltoja, on väkeä. Missä on väkeä, on aluksia. Ymmärrätkö mitä mä ajan takana? Hei, se on hieno temppu. Sinusta tulee vielä oiva apu. Katsopa tätä kaunista sivilisaation merkkiä. Aika vahva Quark on. Siitä sait. Wow! Quark, näet sä tän? Tällä planeetalla on jokin pahasti vialla. Oh, ihan kun aika ei toimisi. Hyvä päättely. Ja jos nyt kukaan ei nyt tiennyt tätä, niin Ratchet-pelin tarkoitus